Moro! Esittelyssä Warrior Ritual V2 E+ maalivahdin maila. Ritual V-sarjan uutuusmalli on nimeltään V2 E+. Mailassa on V-sarjasta tuttu mid-kick point taipuma, joka mahdollistaa hyvän energiansiirron kiekkoon ja parhaan tuntuman kiekon käsittelytilanteissa. Vipex Lite-materiaali vaimentaa mailaan kohdistuvat kiekon iskut. Slide Grip mailan otekohdassa takaa pitävän otteen kaikissa pelitilanteissa ja mailan erinomainen tasapaino helpottaa työskentelyä. Mailan varteen on lisätty kerros kestävämpää hiilikuitumateriaalia käyttökestävyyden lisäämiseksi. V2 E+ maila on saatavilla 23,5-27 tuuman varrella sekä Twist, Mid tai Vetke lavalla. Maila on saatavilla useissa väreissä. Älä epäile kysyä kiekkosepältä sinun seuraasi sopivaa väritystä. Warrior Ritual V2 E+ maalivahdin mailla.